Hyvää päivää Jyväskylään. Teillä on siellä juhlapäivä. Harmittaa kovasti, kun en pääse olemaan siellä mukana, mutta olen nyt mukana näin videon välityksellä. Kiitokset Samulille kutsusta ja ajatuksesta siellä kutsun takana. Se on totta, että sain silloin joskus olla mukana siellä rakentamassa hyviä asioita ja annoin oman tietotaitoni siihen ja saatiin paljon aikaa. Se tuntuu hyvältä ja tuntuu vieläkin. Tässä kun mietin auton ratissa, että miten ihminen menestyy ja mitkä asiat on niitä menestymisen salaisuuksia. Ja tietenkin nyt mietin henkilökohtaisesti, että miten itsellä nämä asiat on tapahtunut elämässä, niin ne on oikeastaan aika yksinkertaisia asioita. Ja ensimmäisenä tulee mieleen tietenkin se, että täytyy tuntea juurensa. Täytyy tietää kuka on ja mistä on kotoisin. Ja silloin kestää tavallaan sellaisen ympäristön paineen ja pystyy sitten erottumaan eduksensa isossakin massassa. Ja täytyy olla kunnioittava toisia ihmisiä kohtaan. Täytyy totta kai kunnioittaa kaaleita, mutta erilaisiakin kaaleita, mutta kyllä kaajeillakin on arvo. Ja kaajatkaan ei ole tyhmiä, että kun kaajeiden kanssa on tekemisissä, niin kyllä ne kaajat aistii sen, että kunnioitetaanko heitä vai ei. Ja kyllähän tämä kaikki pohjaa sitten siihen meidän keskisuomalaisten identiteettiin ja niihin voimavaroihin, mitä meillä on. Me ollaan aina tultu toimeen kaikkien kanssa, niin kaaleitten kuin kaajeittenkin kanssa. Ja kyllä ne on menestymisen reseptejä. Täytyy myös olla rehellinen itsellensä. Ja kaikessa toiminnassa täytyy olla rehellinen ja läpinäkyvä. Ja yhteistyökykyinen. Täytyy pystyä tekemään kompromisseja ja aina pitää kiinni siitä omasta periaatteestansa. Tai siis omasta niin kuin, että mä haluan, että asia menee näin, vaan täytyy kuunnella muitakin ja yrittää löytää kompromissi. Ja niin, siinä on aika paljon jo aineksia. Ja tietenkin täytyy omat voimavaransa tunnistaa ja tunnustaa ja sillä tavalla olla nöyrä, että ajattelee niin, että mä pystyn, tai niin kuin mun täytyy elämässä aina jotakin oppia. Ja täytyy itseensä myös kouluttaa ja aina olla semmoisella tietynlaisella asenteella, että mitä mä voin tästä tilanteesta ja näiden ihmisten kautta oppia. Ja täytyy totta kai olla silmät ja korvat auki. Ja täytyy olla oikeasti taitava, tilannetajuinen. Siinä on paljon asioita, mutta niitä kun ainakin joitakin asioita pystyisi noudattaa elämässä, niin kyllä se menestyminen vaan on taattu. Ja tietenkin täytyy uskaltaa unelmoida, asettaa tavoitteita itsellensä ja sitten vaan lähteä liikkeelle. Että ei siitäkään tule mitään, jos vaan unelmoi ja suunnittelee, mutta ikinä ei sitten lähde tekemään mitään. Täytyy se ovi aukasta ja hypätä autoon ja lähteä ajamaan määränpäätä kohti. Toivon teille kaikkea hyvää ja kiitos vielä kerran, kun olisitte mua sinne halunnut mukaan pyytää, mutta tällä kertaa nyt meni näin, mutta seuraavalla kerralla yritetään päästä sitten mukaan. Muistakaa kiittää ja olla kiitollisia niille ihmisille, jotka teidän puolesta ja teidän eteen tekee töitä. Arvostakaa ja kunnioittakaa myös niitä ja muistakaa, että yhteistyössä on voima. Ja kiitetään taivaan.